Moitas! Tässä on Gurrili taas, ja videon aiheena on tällä kertaa Juggernaut Items of Nullukatti questiin valmistautuminen, ja sehän on ihan helppoa. No ei vaan, se oli ihan vitsi. Ei mikään valmistautuminen, vaan questin tekeminen laiskimmalla tavalla, mitä on mahdollista. Se on joko hitain tai nopein vaihtoehto. Se nopeampi tai hitaampi vaihtoehto taas on myös se, että sä kerät ne kaikki esineet, mitkä sä voit tekemällä niin sen tietyn questin, esimerkiksi Tinder Kimiin keräämiseen tai Dark Crystal Shardsien keräämiseen. Siinä sä saat varmasti palkkioksi niistä questeissa sen esineen, minkä sä haluat. Eli toisin sanoen, näytän ne questit tässä. Eli tämä Tainted Kemi varmasti. Ja tämä Tainted Kemi varmasti. Ja sitten. Ei se ollut tämä. Vaan tämä Dark Crystal varmasti. Tai ja sen lisäksi ehkä kaksi lisää. Et ole itse koskaan sanonut, mutta ei siitä sen enempää. Elikkä laiskimmalla tavalla, miten voi tämän Juggernaut Items of Nullukatti tehdä, ja myös helpoimmalla oikeastaan minun mielestäni ilmaispelaajille, elikkä free to play. Niin, miten se sitten tehdään? No, yksi keino on se, että tapaa mana golemia. Ja myös mana elementaalia 5 kertaa. Elikkä siihen tarvitaan Nullukat larvae, joka on tässä siis tämän näköinen. Tämä kaveri tässä sen saa siis Drutkente assistantin questista. Ja mistä questista minä näytän sen. Sinun ei siis tarvitse olla memberi, että voit tehdä tämän questin. Tämä Nullukat questi, mikä tällä on. Tämän Nullukat larvain saa täältä. Petiltä tästä questista, siihen tarvitaan Watcher of Nullukat ja Nullukat rune. Ja sitten tämän questeihin. Tämä on siis se questi, eli tästä voi saada melkein kaikki Juggernaut Items of Nullukat questiin vaadittavat esineet. Eli Totem of Nullukatin, Watcher of Nullukatin, Diamond of Nullukatin, Dark Crystal Shardsin, Tainted Kemin ja no, Gem of Nullukat on pakko hankkia tästä questista. Ja siihen siis tarvitaan Mana Energy for Nullukat, Target Mana Energy for Nullukat. Nämä on 100% droppeja, tämä ei ole 100% droppi. Nyt mennään sinne paikkaan sitten. Join Elemental. Muistutan tässä taas, että Game of Nullukat saa ainoastaan tästä questista. Ja siksi suosittelen tätä questia. No en pelkästään tätä questia suosittele, mutta myös tätä questia. Täällä siis on Mana Golemi. Sinä et välttämättä pääse tästä portaalista, jos et ole tehnyt näitä Arkankorve-questeja kaikkia, jos et ole tarinassa tarpeeksi pitkällä. Eli tämän näköinen. Tämä tapetaan niin monta kertaa, kunnes saat sen Mana Energyn sitten. Ja tuota noin. Niin, sitten kun olet saanut sen Mana Energyn, sen jälkeen näin tänne paikkaan. Ja täällä täytyy tappaa elementaaleja. Mutta sitä ennen sinun täytyy tehdä tänne Butchille. Ja minä en itse tätä nyt tee, mutta kerron teille tämän, miten tämä toimii. Eli nyt kun painan tuosta, tämä näyttää ne kaikki värit. Tai oikeastaan nämä merkit vihreä, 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 3 kertaa vihreä, keltainen, punainen, sininen. 3 kertaa vihreä, keltainen, punainen, sininen. Eli sä menet painamaan noista ton näköisistä orbeista. Sä et kuitenkaan paina ensimmäisenä vihreitä, vaan sä laitat sieltä ihan, sä laitat siitä, sä menet päinvastaisessa järjestyksessä painamaan näitä. Eli toisin sanoen tässä tilanteessa vihreä, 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 vihreä tulee viimeisenä. Ihan ensimmäisenä tulee siis sininen. Teet päinvastaisessa järjestyksessä. Aloitat sinisestä, menet vihreään.
Noin, siinä on se salaisuus. Ja sitten toinen vaihtoehto, miten voit hankkia näitä esineitä ilmaispelaajana. Ja myös tietysti memberinä. On, ja tämä keinokin on myös membereille sallittu. Tai yksi hyvä vaihtoehto, että tämä on halpa keino. Halpa keino hankkia noita Juggernaut, Idemsot, Nulkat esineitä. Tai Quest-esineitä. Niin. Tämä on sitten toinen keino ilmaispelaajille, eli tapetaan Eskerionia. Ehkä se vähän nopeampi. Mutta siihen sitten tarvitaan tutkijan assistanttia. Tarvitset tällaisen pelaajan, jolta voit hakea tämän Quest-menun, joka suostuu auttamaan sinua sen kanssa. Tähän tappamiseenkin tarvitaan ehkä vähän kavereita, ettei tule kauhean tylsää. Ja sitten vaan tehdä suplistu Spin the Wheel of Chance -questia. Ja näin. Tässä myös on sitten tällainen, että kun olet tämän questin suorittanut, niin you may all choose one of. Sen täytyy painaa tästä ja sitten painaa tuosta turn in. Sitten kun siinä on se nappula. Sitten saat jonkun näistä. Tästä ei siis saa Game of Nulkat ja tästä saa melkein kaikki muut paitsi Game of Nulkatin. Tästä taitaa muuten saada kaikki muut paitsi Game of Nulkatin. Ja joo. Eli tällainen siis ilmaispelaajille. Ja sitten memberipelaajille. Joo. Memberipelaajille, joilla on Crack and Bamboozle. Crack and Bamboozle. Petti. Eli tämä henkilö, kenellä on tämä. Eli memberille suosittelen samaa questia. Mutta en Eskerionin tappamista, vaan menee Nulgatiin tänne paikkaan. Ja ai, älkää halkatko, ei saa tehdä tolle. Ja tapetaan tätä. Ja miten se kaikki sitten menee? Tästä näin, tällä lailla. Avataan questimenu. Otetaan Bambutsevia Strutkeni. Tästä saa siis Eskerions helmin, mutta Tainted Core tarvitaan siihen. Ja sitten Sublistus Spin the Wheel of Chance. Tässä on se erona tässä questissä, että tässä ei ole sitä esinettä, mitä pitää klikata. Sä voit painaa suoraan turn in. Eli se on todennäköisesti, siinä on joku idea varmaan. Olisiko se tehty botteja varten tai jotain tällaista, veikkaisin. Saatan olla väärässäkin. Todennäköisesti en ole. Tai en tiedä. Enkä välitä siitä. Tähän tarvitaan Eskerionsi helmi, niin kuin siihen toiseenkin samaan nimiseen questiin. Ruskentä assistantilta. Sitten otetaan tämä näin tästä. Noin. Noin, että menu on sammuteta. Tai suljeta. Mutta petit piiloon, niitä ei tarvita. Kuten huomaatte, olen saanut tällä hetkellä Dark Crystal saa C5, Diamond of Nulkat ja 2 Tainted Gemia 8. Ja pankissa on yksi Unidentified 13. Sitten laitetaan tapaamaan tätä Tainted Elementaalia ja toivotaan, että tulee Tainted Core. Näin. Ja mitä klassejä suosittelen tähän? No, Mindbreaker ja tietysti sitä minä käytin ihan alussa ensimmäisenä. Ja sitten taas aloin käyttämään Doom Knight Overlordia ja nyt käytän Card Clasheria. Sillä menee ihan hyvin kanssa tämä käytää tappaminen. Tietysti Doom Knight Overlordilla tappaa vähän nopeammin ehkä tämä. Ehkä mahdollisesti One Hit Killilläkin. Mutta minimissään kahdella hitillä. Noin. Ei ole tullut esinettä vielä. Tämä on siis nopeampi vaihtoehto kuin se, että tapat Eskerionia. Siitä ei ole epäilystykään nopeampi vaihtoehto. Se on omasta mielestäni mukavampi. Nulkat huoneeseen, eli tänne paikkaan missä olen, niin tänne mahtuu maksimissaan 2 pelaajaa. Ja sehän on aika ymmärrettävää kuitenkin, koska tää kuolee aika helposti tää. Jotkut muistavat ehkä tämän paikan siitä rahavideosta, jossa
näytin, että miten saa nopeasti rahaa memberinä. Vähintään sovuli on siis se, mistä saa rahaa. Ihan mukavasti. Nyt minä niitä kuitenkaan ota, koska en tarvitse niitä. Tosiaankin. Juu. Katsotaan nyt, jos saisi suoritettu tätä questin. Edes kerran. Videon aikana. Ei näytä tulevan mitään, mutta tämä on kuitenkin nopeampi kuin Eskerion. Siitä ei ole epäilystäkään. Tämä Tainted Elemental teki aika paljon lämää, vaikka se onkin noin pieni HP, niin leveliltä se on 35 kuitenkin. Tekee 520 kritin. Ai ai, aika paha. Mindbreakerin kanssa niin kuluu aika nopeasti manat, kun tappeleita vastaan. Joo, tommosia junk-esineitä tarvita ollenkaan. Olis mukavaa saada se sinne. Kueste sinne. Ei tunnu saavan vaan. Ei tule nyt mitään. Niin se, että vaikka mulla on toi Rutgente assistantti, niin se ei nyt tarkoita sitä, että jokainen tulee nyt tämän videon katsomisen jälkeen etsimään Corellia ja kysymään, että voisiks antaa mulle lainaksi tätä Rutgenten assistanttia, kun meikäläisen pitäisi vähän tehdä tuon Jukken ja Iron of Nurgat questia. Ei. Jos sattumalta nyt olen paikalla, niin voi minä tietysti sen quest minun tulla avaamaan teille. Ja tässä välissä nyt itse sanon, että You cannot Idems of Nulgatin questi ei ole mahdoton. Se on haastava, sen pitäisi jokainen pelaaja tehdä kerran, ainakin Adventure Quest Worldsissa. Ja noin itse aloitin sen questin tekemisen jo 28 vai 29 levelisenä. Ja olin jotain 30-32 levelinä silloin, kun sain sen questin valmiiksi. Se ei ole mahdoton. Questin olen 6 kertaa tehnyt jo. Nyt ei tätä esinettä kyllä näytä tulevan ollenkaan. En tiedä miksi. Ihme touhua. En tiedä, että meni sinne drop chanceen, siis tämän questia sinne. Mutta ei se ole mikään kauhean pieni ole, eikä isokaan. Joskus tulee vähän useammin, joskus vähän harvemmin. Joo, että tällaista nyt tässä näin. Pistetään varmaan paussia, ehkä. En minä jaksa. Tulis se esine vaan. No niin, siinä tuli se ensimmäinen. Katsotaan sitten. Ei, tuskin tuli mitään, mut sitten ensin ei vielä tota. Sitten tosta noin. Ei tullut mitään järkevää, mitä tarvitsi se. Kaikki ihan turhaa. Mutta kyllä se, että jotain hyviäkin esineitä saattaa tulla. Aika useastikin. Tappaa vaan, ei siinä tarvita mitään muuta kuin pelkkää tappamista. Tappaa samaa hirviötä. Ja muistuttaisin ilmaispelaaja vieläkin siitä, että kyllä tämän Eskerin tappaminenkin on ihan mukavaa ryhmässä. Yksin se nyt saattaa olla aika tylsä. Niin kuin on tämäkin. Mutta ei sille voi mitään. Joo. Otetaan sitten viimeinen tappo. Jos ei siitä tuu, niin sitten video loppuu siihen. Tai loppuu joka tapauksessa. Joo, ei sieltä mitään tullut. No. Kuitenkin, kiitos kun katsoit tämän videon. Ensi kertaan näkemisiin. Se on moro!